Niin, morjesta. Testissä CF Moto E Force 550 nelikkomönkiä 2018. Menee luisussa. Täytyy olla varovasti, ettei kipata lainamönkiä. Hyvin tuntuis lähtevän vähän luisussa. Tää päivä tullut ajettua lähinnä kaksipyöräisillä, niin nyt on tämmönen nelipyöräinen mopo testissä. Mittarissa 255 kilsaa, mutta kuulemma mittari vaihdettu takuuseen. Edellisessä oli ollut vähän kosteutta. Olisi hienoa, kun osais vetää, niin vois vetää kunnon nelipyöräluisua vaan täällä. Mutta en viitti, kyllä nää saa kippaamaan yllättävän helposti. Täältä vaan katsotaan, mistä täällä mahtaa päästä. Nelikkohan täällä on päällä, niin pitäisi olla aika hyvä mennä täällä. Tässä on kuulemma ihan metallinen pohjapanssari, että se muovinen on sieltä heivattu ja laitettu kunnollinen panssari. Katsotaan, mistä me päästäis tällä. Kai tää täällä mäkeä kiipee sen, kun menee vaan. Mut ehkä vois lyödä ton L-vaihteen päälle. Voisi olla vähän parempi. Täällä sitä vaan mennään. Aika muista. Oho, siellä menee mun Kawasaki. Päräm. Nää vähän mäkeen tästä. Oho. Nää on kyllä pelottavia nää mönkkärit, kun nää tuntuu sillä lailla vähän kiikkeriltä, mutta tää on yllättävän hyvän tuntunen, kun tosiaan mä oon sellaista Polaristakin ajanut, mutta se ei oo ehkä ihan näin lepsu, mitä tää on. Päästäänköhän me tosta jotain mäkeä ylös tällä? Vai jääkö tää sutimaan? Nelivetomönkkäri sen kun menee vaan. Aika hyvin. Siis samaa reittiä mitä yleensä ajetaan kaksipyöräisellä, niin sen kun vaan laskee menemään. Aika hyvät renkaat tässä näytti olevan, mitä katoin. Et en oo ihan mikään mönkiä ekspertti, mutta näytti siltä, että on ihan hyvät renkaat tällaiseen ajeluun. Ja neliveto varmistaa sen, että menee melkein minne vaan. Täytyy vaan tommosia hiekkareunoja vähän varoa, että ei kippaa. Jousitus on ainakin semmonen, että kyllä kehtaa täällä ajaa. Mut se ei sitähän näet täällä ajeta, ettei tätä istualteen oikein pysty kyllä tää heijaa sen verran. Ja oho, nyt saatiin vielä lokakuun aurinko taivaalle. Oikein hienoa. Kyllä huomaa, kun on pelkkä takaveto käytössä, sutii paljon iloisemmin. Ohjattavuus on vähän semmonen pehmeämpi kanssa, että keula ei oikein tullut pysyvän mukana. Katsotaan, että sieltä ei tuu ketään rossimopoo. Aika hyvin tää driftaa täällä. Ei parane ihan liikaa luistuttaa. Aika hyvä. Siis on oikeesti todella tukeva mönkkäri, kun mäkin joskus ostin mönkkäri, sellaisen trapperi UTV, niin silloin mä just katoin kaiken näköisiä vaihtoehtoja, niin jotenkin CF-muotosta jää semmonen kuva, että olisi aika tuhnoja V-kottimia, mutta melkein voisin väittää, että on parempi ajaa kuin Polaris. 570. En tiedä. Jotenkin tuntuu todella niin kuin hyvältä. Ohjaustehostihan tässä on oikeasti aika mielettömän hyvä. Tällä ei voi vaan yhdellä kädellä vähän pyörittää tätä. Ja sit kun lähdetään tästä. Kyllähän se suttaa. Jos katsoo tosta räjähtävän lähdön takaveto päällä, niin aika hieno peli. Katsotaas. Ai. Hieno peli. Kaiken näköistä löytyy. CF Moto. Todella miellyttävä peli ajaa. Pistetään tosta. Ei, ajetaan takaveto päällä. On kiva, kun vähän sutii.